Niin sitten me ollaan tulossa jo oikeastaan viimeiseen viralliseen ohjelmanumeroon, joka on paneelikeskustelu. Ja paneelissa on, keskustellaan tulevaisuuden yhteiskunta kuuluu milleniaaleille, mitä raha tarkoittaa heille. Ja pyydän paikalle Marin ja Henrin ja Sampon ja Stanin. Olkaa hyvät. Ja paneelia hostaa Niko. Isännöi, Niko. Joo, pitäis olla. No niin, terve taas. Mä pyrin olemaan itse vähän äänessä tällä kertaa. Mä annan vielä Staken meidän mahtaville esiintyjille. Kiitos teille kaikille mahtavista presentaatioista. Annetaan vielä pienet aplodit. On tosi opettavaista ollut ainakin itsellä ja toivottavasti olette saaneet paljon irti konferenssista. Halusin tähän loppuun tavallaan koota vähän niitä ajatuksia ja ideoita tämän milleniaalien tulevaisuuden teeman ympärille. Eli nähdäkseni ollaan liikkumassa tilanteeseen, jossa maailmassa globaalit päätökset, valtiotason päätökset tehdään milleniaalien toimesta ja heidän ehdoilla. Ja tarkoitus olisi nyt vähän keskustella, että minkälainen semmoinen maailma sitten olisi ehkä 20 vuoden päästä. Ja muutama avainsana ehkä on tämä työmarkkina, mistä esimerkiksi Alasaarella puhui tämän tekoälyn näkökulmasta, että viekö tekoäly kaikki työt. Siihen mä haluan ehdottomasti panelistien näkemyksen. Voitaisiin vähän puhua digitaalisesta niukkuudesta, mitä itse sivusin omassa esityksessäni, ja niin kuin tätä digitaalisten asioiden omistamista ja sen ideologiaa, ja mitä se tarkoittaa tulevaisuudessa. Mutta mä en puhu sen enempää, tässä pidetään vapaana keskustelevana tämä, ja jos teilläkin on yleisöstä kysymys, haluatte osallistua, niin voitte vaikka nostaa kättä pystyyn ja liittyä keskusteluun. Pidetään tämmöisenä avomenä ja vapaana. Panelistit, miltä teidän mielestä näyttää milleniaalien tulevaisuus, tai sanotaan maailman tulevaisuus? Ihan vaan parilla sanalla. Työttömältä, mutta mahdollisuuksia täydeltä. Joo, kyllä ihan samaa. Kyllä siinä niin kuin mahdollisuuksia ihan valtavasti on, ja periaatteessa jos miettii parikymmentä vuotta taaksepäin, kyselee niitä, ketkä silloin oli työelämässä, kyselee niiltä, ketkä oli 40 vuotta taaksepäin, niin mahdollisuuksien kirjo on ihan valtava nykyisin, että kyllä niin kuin voi sanoa, että melkein jos sanoo jotain nykyammateista, mitä tekee, niin se pitää selittää useampaan kertaan. Ensinnäkin se, että mitä tekee, mikä onko sellainen ammatti, ja sitten kun puhutaan esimerkiksi vaikka näistä tuoreimmista ammateista, vaikka joku tubettaja tai muuten, niin se todennäköisesti tulee olemaan tulevaisuudessa aika olennainenkin ammatti, tai ainakin jollain tavalla mukana siinä työnteossa. Joo, hyviä pointteja. Mä oon näistä hyvin samaa mieltä, että mahdollisuuksia ei mun mielestä tarvitse olla välttämättä työtön, mutta sekin on mahdollisesti tulevaisuudessa mahdollisuus, koska mä uskon, että tai nykyään on tosi paljon mahdollisuuksia just valita sellainen duuni, mikä on oikeasti, tai millä on merkitystä jollekin, että sä et ole vaan sellainen niin kuin osa jotain systeemiä, jotta sä voit dokata sun rahat perjantaina ja mennä lauantaina laivalle, ja se on käytännössä sun elämä, ja sit sä mietit vanhana, että miksi mä nyt tehnyt mitään, joka olisi merkinnyt jotain, nykyään voi tehdä. No, totta kai pääasiassa näissä niin kuin vauraassa länsimaissa voit valita, että teetkö sä jotain sellaista, millä on aidosti merkitystä, ja noita valintoja tehdään. Mä näen sitä koko ajan tuossa tällaisessa niin kuin, totta kai startup-kuplasta käsin, mutta siellä ihmiset tekee valintoja, mitkä on hyviä myös muille ihmisille, ja se on musta hirveän innostavaa ja toiveikkuutta herättävää, ja se luo koko ajan myös globaalia vaurautta. Jos se vauraus jakautuisi ihmisille tasaisemmin, niin se selvittäisi paljon sellaisia ongelmia, mitä meillä on kehittyvissä maissa. Et valitun, mutta on taas tällaisia niin kuin globaaleja rahamekanismeja, kuten Bitcoin, jota kautta se pystyy sitten jakautumaan jonkin verran tasa-arvoisimme. Et mun mielestä se on niin kuin äärimmäisen toiveikas ja nimenomaan mahdollisuuksia täynnä. Joo.
Mä veikkaan kanssa ihan samalla kaavalla, että tietenkin tekoäly jollain tavalla muuttaa, mitä me tehdään, mutta tuntuu siltä, että ei niinku tiedä työttömäksi, mutta ennakkaan niinku kädettömäksi jäädä, että jotain aina ihminen haluaa tehdä. Mä veikkaan myöskin, että työnteko tai se ei ole enää tuolle työnteko, vaan se on enemmän semmoista niinku demokraattista osallistumista johonkin tiettyyn yhteisöön, joka tuo sulle jonkinnäköistä arvonlisäystä ja tavallaan niin kuin mä ehkä näen jo sitä milleniaaleissa ja Generation Z's kanssa sitten, että tavallaan että ei ole enää hierarkialla ollut niin paljon merkitystä tänään ja ihmisillä on paljon vaihtoehtoja, että voidaan tehdä kaikenlaisia asioita ja meillä on enemmän niin kuin yksilönä valtaa ja yksilönä on isompi merkitys. Tietenkin toinen kolikon kääntöpuoli on tämä, kun periaatteessa niin kuin se, miten raha tänään muodostuu taloudessa, niin 99% hallitsee sitä rahaa ja sitten 1% tai alle niin on sitten tämä niin kuin maksajataho, niin tuntuu jotenkin siltä, että se rikkaiden tai varakkaiden ja vähemmän varakkaiden niin kuin kuilu kasvaa koko ajan. Mä en tiedä, mitä se istuu tähän maailmaan, koska se talous, mikä meillä on, niin on rakennettu tällä tavalla. Ja jokainen euro, mikä meidän pankkitilillä on, joku siitä maksaa korkoa sillä mekaniikalla, miten rahaa tänään tehdään. Mut positiivisen asia on se, että ei jäädä kyllä toimettomaksi. Joo, mä otin ehkä vähän liian kirjaimellisesti tuon parilla sanalla. Tosi hyviä pointteja tuli tässä ja siis ihmisluonteillehan on ominaista, että on tarve tehdä jonkunlaista työtä, jonkunlaista merkityksellistä työtä. On myös tarve kuulua yhteisöön ja tämmöisten tarpeiden täyttäminenhän muuttuu milleniaalit täyttää näitä tarpeita jatkuvasti hyvin, hyvin eri tavalla kuin mitä niitä on totuttu pitkän aikaa tekemään. Et meillähän on tällä hetkellä jo internetin välityksellä toimivia valtavia yhteisöjä, jotka on kansainvälisiä, jotka ei tunne sukupuolia tai ikää tai niin kuin mitään muutakaan ihmisestä kuin sen pelkästään nimenmerkin takaa tulevan informaatiosisällön. Eli yhteisöjen luonnekinhan on muuttumassa tosi nopeata tahtia myös erilaista niin kuin pelien ja muiden kautta, että just tämä, että ei toimettomaksi ei varmasti tulla jäämään, että se tulevaisuuden tämmöinen niin kuin toiminta ja toimellisuus, mitä ihmisen psyyke kaipaa, niin se on hyvin mahdollisesti tulee toteutumaan just ehkä sitten tämmöisten niin kuin yhteisöllisyyden kautta, eri pelien kautta, virtuaalitodellisuuksien kautta, missä ihmiset tulee ja jatkuvasti tälläkin hetkellä viettää enenevässä määrin aikaa, eli tämmöisten kautta se varmasti tulee toteutumaan, koska se, niin kuin no, moni tässä nyt on sanonut Alasaarelan puheesta juttuja, ja pakko sanoa tässä nyt itsekin siitä, että tosiaan eihän siinä kohtaa, kun tekoäly kehittyy niin pitkälle, että se on korvannut meiltä ne luovuuttakin vaativat kompleksiset työt, tai niin kuin pystyy tekemään ne paremmin, niin eihän silloin ihmisillä ole mitään virkaa enää tämmöisten niin kuin yhteiskuntaa niin kuin fyysisessä maailmassa pyörittävien toimintojen osalta, että kyllähän se tulee väkisin sitten siirtymään koneiden tehtäväksi, että se työn luonne tulee sitten sillä tavalla varmasti muuttumaan. Niin, siinä vaiheessa, kun tekoäly pystyy todellakin käyttämään niin sanotusti aivojaan paremmin kaikilla tavoin kuin ihminen, niin lienee kysymys, että pyyhitäänkö ihmiset pois vai jäädäänkö me lemmikeiksi. Mutta sivusit jo digitaalista maailmaa, ja mä haluaisin siitä puhua, koska mun mielestä se on erityisesti tämän älyrahan kannalta olennaista, jos mietitään milleniaalien tulevaisuuden yhteiskunnan järjestäytymistä ja toimintaa. Eli se arvomaailma, mistä Rafekin puhui äsken, on muuttumassa mun nähdäkseni. Mikä teidän panelistit, teidän näkemys on näistä niin kuin digitaalisista, esimerkiksi digitaaliset vaatteet, puhuttiin digitaalisista pipoista, että nykyään niin kuin milleniaali ostaa mieluummin digitaalisen pipon kuin niin sanotun fyysisen pipon, mikä voi olla joillekin ihmisille täysin käsittämätöntä, mutta tämä on ilmeisesti se todellisuus, missä monet ihmiset elää. Miten kommentoit? No, henkilökohtaisesti voisin, digitaalinen pipo tai tämmöinen on jo itselleni kyllä täysin käsittämätön vielä, mutta ehkä se tulevaisuus sitten tulen senkin ymmärtämään. Mutta varmaan just nuo
digitaalisuus siinä, että sitä pystyy näyttämään yhteisölle, että okei, nyt on tällainen. Ja nimenomaan siinä, että muut seuraa trendejä. On niin kuin trendin näyttäjät niin kuin aina kaikkina aikoina ollut sillä tavalla johtavia siinä omassa yhteisössä, että he näyttävät, että okei, tämä on oikea, tämä on cool tapa tehdä asioita, ja muut sitten seuraavat, että okei, no nyt tiedetään, miten tämä asia pitää sitten hoitaa, niin sitten sitä pitää vaan lähteä toimimaan sillä tavalla, että kyllä siinä on ihan, mutta sitten sen ajallinen kesto, että mikä se digitaalisen pipon käyttöikä sitten on, niin se on tietysti varmaan sitten, sitä en osaa sanoa. Mun mielestä on niin kuin äärimmäisen positiivinen trendi siinä mielessä, että tuntuu, että milleniaaleilla ja sitä niin kuin nuoremmilla länsimaissa ja niin kuin vauraissa maissa alkaa poistua sellainen niin kuin sotaajan legacy siitä, että täytyy hamstrata paljon tavaroita tunteakseen itsensä turvalliseksi. Ja sen sijaan niin kuin pikemminkin kulutetaan rahaa palveluihin, ja tavallaanhan tällaiset digitaaliset asiat on myös jollain tavalla palveluita, että ne ei ole jotain fyysistä, mitä on tuotettu, mihin on mennyt paljon resursseja sen tuottamiseen ja mihin kyllästyttyään se heittää roskiin ja kulutetaan sitä kautta maapalloa sillä roskan tuotannolla sen takia, että ei halua jotain tavaraa enää, mitä ei koskaan edes tarvinnut. Mä olen äärimmäisen niin kuin mä suhtaudun tosi positiivisesti siihen, että ihmiset ostaa mieluummin digitaalisen pipon kuin normaalin fyysisen pipon, jos niin kuin on pakko ostaa jotakin, koska käyttämällä rahaa kuitenkin luodaan niin kuin työtä ja raha vaihtaa omistajaa, joten talous pysyy käynnissä, joten se on totta kai positiivinen ilmiö, mutta se taas, että kulutetaan vähemmän jotain sellaista, mitä ei välttämättä tarvii, se on taas myös positiivinen ilmiö, että se niin kuin tavaran kerääminen, jota on ollut paljon aikaisemmilla sukupolvilla, niin että sellainen katoaa ja siirrytään yleisesti enemmän palveluiden käyttämiseen, niin sehän luo nimenomaan niitä työpaikkoja, missä niin kuin, mitä robotti ja tekoäly ei välttämättä pysty korvaamaan, että ihminen tulee sun luo vaikka hieromaan sua tai siivoamaan sun kodin. Et periaatteessa robotti voi sen korvata, mutta haluaako se palvelun käyttäjäkään, että robotti sitä korvaa, koska se ihmiskontakti siinä on kuitenkin jotain hyvin niin kuin biologisesti tarpeellinen kokemus, että joku toinen ihminen vaikka koskettaa sua hieronnan aikana tai leikata sun hiukset tai siivoa sun kodin ja sä näet toisen ihmisen kädenjäljen, niin se taas on jotain tarpeellista, joka itsessään luo sitten työpaikkoja sille tyhjälle, että mitä sitten tekoäly auttaa viemään jostain sellaisesta suorittavasta tarpeettomasta työstä, mihin kenenkään niin kuin, aikaa ei pitäisi mun mielestä välttämättä käyttää. Joo, toi on mielenkiintoinen tavallaan niin kuin se, mikä lisäarvo ihmisillä on. Mä vaan mietin sitä, että miten se robotin kosketus tavallaan niin kuin jollain tavalla tuntuu paremmalta, niin pystytäänkö me kilpailemaan sitä vastaan. Mutta toinen juttu on se, että pitää myös muistaa käyttöarvo tavallaan, tai siis se niin kuin utility näissä niin kuin, hyödykkeissä. Tavallaan niin kuin, se on tosi mielenkiintoinen se niin kuin digitaalinen pipo ja nämä niin kuin kryptografiset tokenit, jotka niin kuin, tavallaan niin kuin näyttää jotakin tiettyä tosiasian elementtiä, vaikka vaatteet. Mutta niin kuin Suomessa niin kuin pipo on erittäin tärkeä kylmyyden kannalta. Ja mä veikkaan, että täällä se niin kuin, ehkä niin kuin lähde samalla tavalla niin kuin liikenteeseen, mutta mä veikkaan, että se liittyy tähän, mitä äsken sanottiin, että Mari sanoi, että tavallaan niin kuin meidän generaatio on vähän semmoinen, että me ei jakseta kuluttaa, että vaikka meillä olisi rahaa, niin me ei osata kuluttaa, me ei jakseta, meidän mielessä se on jollain tavalla niin kuin, väärin, tai me ei tunneta, että pitäisi kuluttaa, samalla tavalla me saastutetaan maapalloa ja tämmöistä näin. Ja jos miettii niitä digitaalisia pipoja, ja siis swagihän on kryptoissa tosi tärkeää. Se on niin tärkeää, että sulla on joku toisen kryptoprojektin pipo tai huppari. Ja mä olin tosi yllättynyt tänä vuonna, kun mä olin konsensuksessa New Yorkissa. Ja mä menin juokse sinne niin kuin swagiosastolle etsiä huppareita ja kaikkea mahdollista. Niin kaikki swagi oli niin kuin digitaalista.
se oli kiva yllätys tavallaan. Mut mä veikkaan, että se on semmoinen, joka liittyy vähän kaikkeen tämä digitalisoituminen. Tuolla on semmoinen appi, missä periaatteessa sä voit tviikata itsellesi digitaaliset sneakerit tai nämä kengät. Ja kyllä mä veikkaan, että ne tulee yleistyä. Ja se just liittyy tähän, että ei tarvitse kuluttaa periaatteessa, niin kuin, että me ostetaan luovaa palvelua, mutta tavallaan me ei sit, niin kuin, meiltä jää se niin kuin, paha kulutus pois. Että siinä on erittäin mielenkiintoinen niin kuin tämä aspekti. Joo, ja sitten mehän pitää myös miettiä sitä, että minkä takia me se pipo ostetaan, niin kuin sanoit, että Suomessa se tarvii kylmän ilman takia, mutta sitten, että minkä takia jotkut ihmiset ostaa 500 euron pipon ja jotkut ihmiset ostaa 5 euron pipon. Että kyllähän me ostetaan näitä vaatteitakin niin kuin just nimenomaan myös statuksen, sosiaalisen statuksen ja muille näyttämisen tarpeesta, ja ihan sama tämä yhteisöllinen elementti ja aspekti on nimenomaan just tuossa digitaalisessa maailmassa ja digitaalisten hyödykkeiden kanssa. Just mä itse on sitä sukupolvea, joka käyttää tämmöisen digitaalisen sisältöön rahaa. Mä oon niin kuin, siis pelisisältöön itse käyttänyt useita satoja euroja, siis tämmöisiin niin kuin täysin ilmaiseksi pelattaviin peleihin laittanut siis satoja euroja itse rahaa sisään, ja ymmärrän sen tavallaan psykologisen aspektin siitä, että mitä mä saan, kun mä käytän rahaa ja saan tämmöisiä niin kuin virtuaalisia tuotteita, mitä mä voin pukea jollekin pelihahmoille päälle, ja että mitä se niin kuin hyvän olon tunne, mikä siitä tulee, ja se emotionaalinen vasta- ja endorfiiniryöppy, mikä siitä tulee siinä hetkessä, kun sen digitaalisen omaisuuden saa ja sen pystyy näyttämään niille muille kanssapelaajille, joita mä en edes tunne, että kuin siistit digitaaliset setit mulla nyt tässä, tai kuin siistit skinit mulla näillä tyypeillä on. Eli se niin kuin loppujen lopuksi kuitenkin pohjautuu ihan tosi vahvasti tämmöiseen niin kuin ihmisen hyvin pitkältä ajalta sisäänrakennettuihin tämmöisiin niin kuin, psykologisiin malleihin, mitä meillä on. Se muotavaan sitten siirtyy sen yhteisöllisyyden digitalisoitumisen myötä, niin tämmöinen kulutus siirtyy myös sen digitaalisen maailmaan sitten vahvasti kanssa. Joo, toi on kiinnostava toi digitaalisten hyödykkeiden ja se just se hyvän olon ostaminen. Ja itse pelaan sellaista peliä kuin Magic the Gathering, ja siinä on myös online-versio, ja siinä on myöskin arena-versio. Ja itse asiassa, jos et varmaan moni ei tiedä, että tämä Mt. Gox, joka on niinku tunnetuin hakkeroitu pörssi, on itse asiassa alkanut Magic the Gathering online exchangeinä. Eli siellä vaihdettiin näitä virtuaalisia pelikortteja, keräilypelikortteja ja tikettejä, joilla pääsi sitten tämmöisiin niin kuin turnauksiin ostaa sisäänpääsymaksun. Ja sitten vasta tuli Bitcoin, ja sitten niin kuin se otti oman elämänsä. Mutta tämä oli niin kuin se lähtökohta. Eli tämä ei ole suinkaan just milleniaaleilla varsinkaan mikään uusi juttu ollenkaan. RuneScape oli joskus niin kuin varmaan 90-luvulla, mitä jengi pelasi sitä. Ja siinä on edelleenkin käsittääkseni niin kuin jotkut nämä pipot on niin kuin satojen tuhansien arvoisia. Että siellä on niin kuin hyvä esimerkki siitä, että mitä tapahtuu, kun antaa vapaan markkinan toimia. Sinne on syntynyt kysyntä ja tarjonta, ja joku haluaa maksaa 100 tonnia siitä digitaalisesta piposta, uskokaa täälläkään. Miten kommentoit? No näinhän se juuri menee, niin kuin tuossa aikaisemmassa puheenvuorossa jo hieman totesinkin. Ja se voi tosiaan näyttäytyä ihmisille, jotka ei tämmöiseen maailmaan ole kertaakaan päässyt itse niin kuin suoraan tutustumaan, niin voi näyttäytyä niin kuin hyvinkin niin kuin absurdilta, ja niin kuin, kyllähän se, jos sitä niin kuin asettuu sen tilanteen ulkopuolelle, niin tuntuu itsestäkin hieman absurdilta tämmöinen niin kuin oma käyttäytyminen, jos sitä miettii silleen retrospektiivissa, mutta sitten taas toisaalta, kun miettii tätä ihmisen tarvehierarkiaa, just, että, niin kuin, että minkälaiset asiat meille ihmisinä on tärkeitä, niin sitten kun nämä perustarpeet, mitkä meillä on niin kuin selviytymisen kannalta tyydytetty, niin sit se rupeaa se niin kuin tarve taaville tasoille, ja se on ihmisluonteelle vaan niin kuin, se on niin luontaista meille, että me ei ikinä olla tavallaan tyytyväisiä kauhean pitkään siihen hyvään tilanteeseen, mikä meillä ehkä on, vaan niin kuin aina löydetään niin kuin kehittämiskohtia ja niin kuin parannettavaa siinä omassa tilanteessa, ja jos se sosiaalinen ympäristö on siellä virtuaalimaailmassa, niin sitten se tilanteen parantaminen sitten halutaan luontaisesti sitä kautta sitten siellä tehdä. Joo, itse ajattelen sitä hologrammipipoa, että se olisi varmaan ehkä enemmän sitä omaa tyyliä. En osaa näistä nyt sanoa, että tulisiko se yleistymään tai olisiko se hinta sitten 100 tonnia tai jopa enemmän.
Joo, otetaan yksi kysymys vielä ja sitten, jos teillä on yleisössä on kysymyksiä vielä meidän panelisteille tähän aiheeseen liittyen ja tätä sen jälkeen lähdetään varmaan pikkuhiljaa jatkoille. Mä puhuin omassa esityksessäni meritähdistä ja vaahtokarkeista ja näkymättömästä kädestä. Ja tämä näkymätön käsi on sellainen asia, joka järjestelee ihmisiä. Oikeasti se on vain ihmiset ajamassa omaa etuansa. Mutta panelisti, mä haluaisin kysyä teiltä vielä, että mitenkä sitten se milleniaalien tulevaisuuden yhteiskunta järjestyy? Onko se jonkun näköinen just tasainen flat hierarkia, niin kuin Starfish-malli, vai onko se samantyyppinen vai joku hybridimalli? Vai ajaudutaanko me niin kuin totaaliseen kaaokseen, kun yhtäkkiä ei ole suurta johtajaa, joka kertoo, miten asiat tulee tehdä? Otetaanko sieltä päästä? Niin, hyvä kysymys. Ihmiset aina järjestyy jollain tavalla. Ja jotenkin, niin, mä en ole hirveästi tutkinut tätä, pakko sanoa Niko, mutta mä veikkaan, että semmoinen joku Dark Forestin tyylinen, että kun kaikki on niin kuin tämmöinen niin kuin massahomma ollaan niin kuin tyydytetty, niin tekee mieli palaa omiin heimoihin ja tavallaan edustaa omaa heimoa tai semmoista, mikä, semmoisia arvoja, mitä sulle kuuluu. Ja mä veikkasin, ehkä semmoinen voisi olla niin kuin mun näkemys, että ei välttämättä haluta kaikki olla samanlaisia ja jollain tavalla niin kuin halutaan kuulua johonkin omaan tämmöiseen heimoon, niin ehkä jotenkin me järjestäydytään jotenkin globaalisesti tällä tavalla. Mutta tämä on mulle tämä on mun näkemys. Joo, toi on hyvä toi heimo sano, mä tykkään siitä paljon, että me tietyllä tavalla eletään jo semmoisessa heimokulttuurissa, vai mitä Mari oot mieltä? Joo, mä oon samaa mieltä. Mun mielestä hyvä avainsana tuossa sun puheenvuorossa oli toi globaali. Eli että mikä siinä niin kuin, no siis mä uskon, että ihminen ei niin kuin ajautuisi kaaokseen just sen takia, että on biologisesti tällainen pienlaumaeläin. Eli ihminen hakeutuu kyllä pieniin laumoihin ja jos ei hakeudu, niin sitten tuntee yksinäisyyttä ja pahaa oloa ja toivottavasti joku hänet sitten hakee sinne jonkinlaiseen laumaan tai auttaa siihen niin kuin laumaan pääsemiseen. Mutta mikä tässä niin kuin nykyisessä yhteiskunnassa on eri asia on se, että jos niin kuin aikaisemmin sä synnyt johonkin paikkaan, missä sä et kuulunut joukkoon, niin sit sä olit vaan niin kuin, jossain vaiheessa sut varmaan eristettiin sieltä, jos olit vaikka, en tiedä, vammainen jossain yhteisössä, tai 40-luvulla saattoi olla hyvinkin erilaisia asioita, minkä vuoksi jouduit eristetyksi erilaisille leirille. Mutta tänä päivänä niin kuin, sua ei nyt sinänsä välttämättä eristetä mihinkään, mutta saatat kokea kuitenkin yksinäisyyttä sen vuoksi, että et koe mitään yhteistä niiden ihmisten kanssa, jotka on siellä paikassa. Mutta koska netin kautta taas globaali maailma on auki, niin sitä kautta taas pystyy löytymään erilaisia yhteisöjä, joiden ei tarvitse olla välttämättä fyysisiä, jotka voi sitten tuoda sitä sellaista niin kuin yhteisöllisyyden ja laumaan kautta heimoon kuulumisen tunnetta ja sitä, että on hyväksytty jonkinlaisessa porukassa, vaikka sitä ei fyysisesti löytyisi sieltä paikasta, mitä et voi tietenkään päättää, että mihin synnyt. Joten tämä digitaalisuus avaa sitten just internetin kautta keinoja päästä sieltä sitten johonkin muualle ja kenties fyysisestikin joskus muuttaa sinne, jos on mahdollista. Tuo on tuo avoin globaali kyläyhteisö, mistä tuleekin mieleen tämä klassinen meemi, että internetissä kukaan ei tiedä, että olet koira. Ei kukaan. Henri. Joo, kyllä, koirista sitten tosiaan tuo tribalismi, mitä ainakin lueskellut sitä Seth Godinia tai näitä, ketkä sitä aika paljon tutkinut, niin kyllä se on ihan selkeä se suunta, että kun keskustelee sitten esimerkiksi itteeni vaikka nyt 10-20 vuotta nuorempien kanssa, niin kyllä se siellä se poliittinen vaikuttaminen, tällainen yhteisöllisyys, niin he sanoivat, että kun ei heillä koskaan sellaista ollut, niin ei he oikein ymmärrä sitä, että mitä se yhteiskunta niin kuin tarkoittaa. Että se on se yhteisö, he identiteetti on rakentanut hyvin pitkälti sen yhteisön kautta jo, niin kyllä se varmaan tulee jatkumaan sillä tavalla, että se oikeastaan yhteiskunta, jos miettii vaikka jotain, katsoi jotain vaalikeskusteluja, missä oli vaikka jossain oppilaitoksessa, niin ei ne nuoret välttämättä ollut niistä vaalikeskusteluista niin kiinnostunut, koska se, heillä se oma kiinnostuksen kohde oli siinä oman yhteisön ja jopa siinä työuran edistämisessä.
Eli sellaista individualistista yhteisökulttuuria todennäköisesti varmaan tullaan näkemään. Joo, tuo on ihan jännä ajatus, että tuleeko itse uskon kyllä vahvasti siitä, että ei hierarkkiset asetelmat yhteisössä ole poistumassa kyllä yhtään mihinkään, koska ne on niin syvällä ihmisen biologiassa. Se on sitten eri asia, että tuleeko meille jonkunnäköisiä tekaistuja hierarkioita, että voi kaikki niin kuin oikeat ihmiset tulisi olemaan niin kuin enemmän tai vähemmän sillä samalla hierarkian tasolla sitten, ja tekoäly paikkaa sitten näitä muita hierarkian tasoja, vai minkälainen asetelma siinä tulevaisuudessa sitten tulisi, mutta itse en kyllä usko, että tämmöiset yhteisöjen hierarkiat tulee poistumaan kyllä yhtään mihinkään, koska ei ihmiset on luontaisesti niin kuin, ja eri elämänvaiheissa niin kuin taipuvaisia enemmän olemaan niin kuin siinä johtajan roolissa tai sitten niin kuin te myös temperamentiltaan niin sitten olemaan sitä enemmän seuraajan roolia, eikä kaikki halua olla niin kuin siinä samassa roolissa, niin kyllä mä näen että niin kuin hierarkiat ei yhteisöstä ole häviässä mihinkään, vaikka yhteisö digitalisoituu. Joo, mä oon samaa mieltä, että auktoriteettejähän on aina tietenkin, ja ihmiset haluaa seurata jotain. Itsekin seuraa monia mielipidejohtajia ja formuloin sitten useimmista oman mielipiteen. Se on mun nähdäkseni just sitä tietynlaista starfish-kulttuuria, että päätetään, valitaan itse ne johtajat, joita halutaan seurata, eikä niin, että synnytään johonkin, josta joku sanoo, käskee sua, mitä tehdään. Kiitos paljon panelistit, kiitos katsojille ja vieraille teidän jakamattomasta huomiostanne. Jos teillä olisi vielä kysymyksiä meidän panelisteille tai mulle, nyt olisi tilaisuus siihen. Täällä on yksi kysymys. Moi, kiitos. Mä kysyisin tämmöisen enemmänkin, haluan kuulla teidän mielipiteen ja tämmöinen pohdiskeleva kysymys. Eli mitä taitoja ja osaamista niin kuin milleniaaleilta tulevaisuudessa odotetaan teidän mielestä, että jos ajatellaan, että koneet ja robotit ja tekoäly tulevaisuudessa tulee niin kuin korvaamaan ihmisen älylliset ponnistelut ja ainakin tulee olemaan siinä paljon parempia, niin onko jotain valistuneita arvauksia siitä, että mitä ehkä tulevaisuuden työpaikoilla tai tulevaisuuden työnantajat arvostaisi tai odottaisi tai haluaisi? Voisiko se olla jotain esimerkiksi, että arvostettaisiin enemmän näitä tämmöisiä sosiaalisia taitoja tai kulttuurien välistä tuntemusta? Mitä ajatuksia? No kyllä nimenomaan jos sosiaaliset taidot itse näkisin varmaan ehkä suurimpana ja tärkeimpänä mahdollisesti niin kuin sosiaaliset ja niin kuin matemaattiset taidot siinä mielessä, että pystyy toisaalta niin kuin hahmottamaan niin kuin toisten yhteisen toimijoiden tämmöisiä niin kuin näkökulmia ja niin kuin tavallaan heidän asemansa niin kuin kussakin tilanteessa ja sitten toisaalta niin kuin hahmottamaan niin kuin suhteita eri niin kuin tilanteiden välillä, eli tämmöinen niin kuin sosiaalis-matemaattiset taidot olisi ehkä mun näkemyksen mukaan tulevaisuuden ykköstaitoja. Joo, kyllä varmaan sitten, kun puhutaan kuitenkin Suomesta, niin se rehellisyyden kulttuuri on aika tärkeä täällä. Ja nimenomaan avoimuus siinä, että pystyy olemaan avoin ja saavuttava sen luottamuksen ihan niin kuin muutamissa sekunneissa. Verrattain siihen, että käy vaikka työpaikkahaastatteluissa ja sanoo ihan saman asian, mitä kaikki muutkin sanoo tai mitä työnantaja haluaa kuulla. Niin kyllä se varmasti tulee olemaan sellainen se avoimuus, sellainen tärkeä tekijä. Ja sitten tietysti se, jos nyt miettii ihan sellaisia taitoja, niin totta kai ne sosiaalisten taitojen kanssa se itsensä markkinointi, koska ihmisiä kun meitä on enemmän ja enemmän ja enemmän, niin se tarkoittaa, että ihmisen arvo laskee suhteessa, eli se massan arvo laskee, ellei sitten erotu sitä massasta ja silloin on poikkeuksellisen korkea arvo. Tosi hyviä pointteja, olen hyvin samoin linjalla noiden kanssa. Mä ehkä kiitettäisin kahteen pointtiin oman vastaukseni. Toinen on kyky muuttua, jonkinlainen muutoskyky, että pystyt adaptoitumaan siihen niin kuin muutokseen, mitä tapahtuu. Tai nyt on ollut jotain tutkimuksia siitä, että miten stressaantuneita ihmiset ovat, kun joutuvat opettelemaan töissä uusia asioita. Aika mielenkiintoinen väite, tai niin kuin, en tiedä,
minkälaisissa päivähoitopaikoissa nämä aikuiset ihmiset käy, jos tällainen stressaa, mutta kyky muuttua ja adaptoitua. Toinen on taas tällainen, mitä en tiedä itse, kuinka hyvin tällaista voi opettaa tekoälylle tai koneille, eli empatia muita ihmisiä kohtaan, eli pystyy niin kuin suhtautumaan empaattisesti muihin ihmisiin tilanteesta riippumatta ja ymmärtämään muiden ihmisten asetelmaa, tilannetta ja niin edelleen, erityisesti globaalissa maailmassa, missä lähtökohta ei välttämättä ole se, että kaikki on valkoisia, suomalaisia, länsimaalaisia tai niin kuin helposti ymmärrettäviä ja samassa tilanteessa kuin itse, vaan tulee eri kulttuureista ja eri lähtökohdista ja niin edelleen, joten siinä vaaditaan paljon empatiakykyä. Joo, samoilla linjoilla, että noi on kaikki erittäin tärkeitä, ja muistaakseni toi, yksi Elon Musk sanoi, että toi tekoälyohjelta tarvitaan paljon devaajia, ja sitten kun meillä on tekoäly, niin sitten me ei tarvita devaajia enää, niin sitten me ehkä tarvitaan filosofeja, jotka voi miettiä näitä tulevaisuuden juttuja, että miten kaikki vaikuttaa, mutta ehkä joku tämmöinen näkökanta, että periaatteessa, että jos pystyy miettimään, mitä vaikutuksia erilaisilla päätöksillä on tai mitä me tehdään. Että jos tämmöinen esimerkiksi tekoäly ottaa, implementoidaan jossain tietyissä prosesseissa, että miten se vaikuttaa ihan kaikkeen, ei pelkästään siihen yhteen niin kuin mekanismiin, mutta koko, niin kuin, koko ympäristöön, missä me toimitaan, niin se on mun mielestä erityisen mielenkiintoinen tapa ajatella. Ja sitten tietenkin niin kuin se, että ihan se, että uskaltaa olla omaa mieltä ja sen takia, minkä takia sä oot, kuka sä oot, niin se on aina tärkeä. Me ollaan kuitenkin kaikki ihmisiä loppujen lopuksi. Et varmaan tuolla joku mun kaltainen kone joskus, mutta mä en tiedä, miettiikö se samalla tavalla kuin mä. Niin, näin. Ja tosi hyviä vastauksia tuohon. Lisäisin vielä, että oikeastaan mun mielestä vain yksi asia on tärkeä, että on antifragiili, mistä puhuttiin aikaisemmin. Eli mikä tahansa tulee eteen, koska me ei nähdä tulevaisuuteen. Mitä tahansa se on, mitä tahansa vaikeuksia, niin anna sen tehdä itsestäsi vahvempi ja parempi versio. Kilpaile oman versio, eilisen itsesi kanssa ennemmin kuin muiden kanssa. Koska tekoälyn kanssa ei pysty kilpailemaan, se on todettu moneen otteeseen. Mutta me voidaan silti haastaa itseämme, me voidaan silti haastaa toisen, me voidaan edelleen olla ihmisiä ja saavuttaa asioita. Oliko vielä kysymyksiä? Siellä olisi yksi. Jes, oli vähän viimeiseen puheenvuoroon liittyen etiikasta. Eli varsinkin tässä Alasaarelan puheenvuorossa oli aika mielenkiintoisia näkemyksiä siitä, että tekoäly, jos tekoäly voisi saada niin kuin oikeustoimikelpoisuuden esimerkiksi, ja sitten myöskin sanotaan, että jos eletään tässä yhteiskunnassa, missä mun ymmärrykseni mukaan sitten kaikki toimii jonkinnäköisen tekoälyn ja rekistereiden varassa, ja data liikkuu ihan vapaasti joka paikkaan, niin liittyykö ehkä tällaiseen siihen, että tekoälyt tekisi oikeustoimia meidän puolesta tai tekisi päätöksiä ilman, että hallitsisi jollain tavalla, ja sitten toisaalta data liikkuisi aivan vapaasti. Liittyykö siihen teidän mielestä mitään eettisiä ongelmia? Haluatko sä Sampo aloittaa? Vai? Voin mäkin ihan aloittaa. Siis meidän nykykäsityksen mukaan eettisyydestä niin ihan varmasti kyllä, mutta toi käsitys siitä, että mikä on eettistä tai moraalisesti oikein, niin sehän on siitä jännä asia, että sehän on ihmiskunnan historian aikana niin kuin pikkuhiljaa muuttunut jatkuvasti, ja se elää sen yhteiskunnan ja teknologisen kehityksen mukana. Eli miettii vaikka, että miten lääketiede on syntynyt, niin sehän on ollut ne ensimmäiset ihmiskokeet ja muut mitä on tehty, niin nehän on ollut niin kuin äärimmäisen niin kuin silloisille ihmisille niin hirveitä ja kuolemaan tuomittavia tekoja, mutta sen ansiosta on syntynyt moderni lääketiede loppujen lopuksi, ja se, että niin, toi on
Ja sit toisekseen, niin toi on ehkä sit siinä kohtaa, että jos se superäly oikeasti tulee ja se vetää ihmisen älykkyydestä ohi, niin mun mielestä tuommoiset kysymykset on siinä kohtaa jo aika epärelevantteja, koska eihän meillä sitten ole edes mitään niin kuin mahdollisuutta kilpailla sen superälyn kanssa sitten niin kuin mistään oikeastaan enää, että sit tavallaan tuommoiset kysymykset jää aika semmoiseen niin kuin turhuuden paitsi on, jos näin voisi sanoa, koska ei ole enää tavallaan mitään, mistä voitaisiin ikään kuin päättää sen jälkeen. Ja hyvä kysymys tuo. Itse kyllä suosisin sitä, että etiikka voisi opettaa koulussa. Ja silloin pystyttäisiin tietämään, että mitä kukakin sillä, mikä oikein, niin sillä tarkoittaa. Ja lähti siitä keskustelut liikkeelle, niin silloin olisi huomattavasti helpompi sitten keskustella noista eettisistä asioista. Tietysti semmoinen yhteiskunnalliset eettiset käsitteet, jos miettii sitä, että tekoäly vaikka tekisi kaiken melkein valmiiksi sellaiset perusasiat, niin laiskistaisiko se ihmisiä vai sitten aktivoisiko se, että jos se tekee valmiiksi, niin ei tarvitse tehdä mitään, vai sitten hei, että nyt on oikeasti, nyt pystyy toteuttamaan omia unelmia, että siinä on tietysti varmaan se vaihtoehto tulee sitten olemaan se, että jos tietysti pystyy tekemään itse nyt sitä mieltä, että se vaihtoehto on ihan hyviä. Tietysti joillekin ne voi olla sitten vähän raskaan puoleisia, että liikaa vaihtoehtoja, mutta saa nähdä. Tosi hyvä kysymys. Mä näen siinä pääosin positiivisia puolia, että tekoäly tekisi päätöksiä, koska tällä hetkellä esimerkiksi hallitusneuvottelut on hyvä esimerkki tällaisesta tilanteesta, missä ei varmasti tehdä täysin riippumattomia päätöksiä. Kun taas tekoäly totta kai niin kuin oman tämänhetkisen ymmärrykseni valossa tämänhetkisellä teknologialla se tekoäly olisi melko riippuvainen siitä, että kuka sen tekee ja minkälainen päätöksentekoalgoritmi siihen tehdään ja kenen toimesta se tehdään, joka totta kai riippuu niin kuin täysin siitä, että missä maassa, missä kulttuurissa, mitkä yksilöt sen tekee, että mikä on heidän käsityksensä siitä, että mikä on oikein ja väärin. Mutta toisaalta sitten se positiivinen puoli siinä on se, että tekoäly taas, tai kone ylipäätänsä pystyy käsittelemään huomattavasti enemmän dataa ja muodostamaan parhaimmillaan paljon rationaalisemman ja objektiivisemman näkemyksen siitä päätöksestä, esimerkiksi poliittisesta päätöksestä, kuin sitten erilaiset eri vaikutusvallan alla olevat yksilöt, jotka tälläkin hetkellä niitä päätöksiä tulee tekemään ja tekevät niitä päätöksiä osittain näiden erilaisten niin kuin tahojen lobbaamana, mitä tähän päätöksentekoon vaikuttaa, ja sitten myös niin kuin sen oman niin kuin kulttuurikontekstin valossa, että missä ovat kasvaneet ja asunneet ja minkälaisia kokemuksia on elämänsä varrella kohdanneet, niin siinä on aika subjektiivinen näkemys siitä, että mikä on oikein, kun taas tekoäly voisi tehdä sit parhaimmillaan paljon rationaalisemman ja objektiivisemman päätöksen, mikä ei välttämättä, totta kai aina löytyy ihmisiä, joiden omaa henkilökohtaista niin kuin ahneuttaan yleensä se ei tyydytä, että joutuu ehkä luopumaan omista saavutetuista eduista, mutta olisiko sitten yhteisön kannalta parempi, niin todennäköisesti kyllä. Joo, aika diippi kysymys. Mutta ihan hyvä aihe, koska mä veikkaan, että voisi lähestyä jotenkin niinku haittaperiaatteen näkökulmasta, että tavallaan, että onko siitä, niinku, millainen iso, kuinka iso haitta siitä on sit niinku tavallaan sille yksilölle tai yhteiskunnalle. Ja sitten tietenkin, kun sovellettaisiin jotain tämmöistä periaatetta, niin voisi miettiä, että olisi hyvä tämmöiset niin kuin remedit tai jotkut oikeudet, eli että jos niitä tai niin kuin, jos tulee semmoisia päätöksiä, että jos on tekoäly, joka tekee päätöksiä mun puolesta, ja musta tuntuu jossain vaiheessa, että ne ei ole semmoisia päätöksiä, mitä mä haluan, niin millaisia oikeuksia mulla on niin kuin päästä eroon näistä tämmöisistä päätöksistä. Ja mä en tiedä, miten niin kuin tulevaisuudessa ihmisoikeudet tulee olemaan, mutta se olisi niin kuin yksi vaihtoehto, että jos ei siitä ole mitään haittaa ja siitä on enemmän hyötyä, mutta jos tämmöiset niin kuin vaikeat tilanteet
tai semmoiset niin kuin epäkorrektit tilanteet jotenkin pystyttäisiin turvaamaan ihmisoikeuksiin, perusoikeuksiin, niin sit se olisi ihan jees. Mutta niin kuin, on erilaisia TV-ohjelmia, missä niin kuin nämä tekoälykuviot ei mene nappiin. Ja sitten niin kuin tulee kaiken näköistä huonoa jälkeä. Ja, mutta sitten niin kuin eettisesti mä en osaa sanoa, että koska niin kuin etiikkakin on, niin kuin täällä mainittiin, että se on vähän vaihtuu ja moraalikin vähän vaihtuu ja on myöskin subjektiivista, mutta yleisesti ottaen niin kuin tuntuu kyllä pelottavalta, että jos joku tekee sun puolesta päätöksiä. Niin, siis tuossahan päästään just nimenomaan semmoisten tosi diippien filosofisten ongelmien äärelle siinä, just, että jos sulla on juna, joka menee raidetta pitkin ja siihen raiteeseen on sidottu niin yksi ihminen, ja sitten jos sä vaihdat sen junan raidetta, niin se vaihtaa toiselle, tai siihen raiteelle on sidottu 4 ihmistä, jos sä vaihdat sen junan toiselle raiteelle, niin siellä on yksi ihminen sitten vaan siellä toisella raiteella, ja sitten niin haluat sä tehdä sen päätöksen, että sä tapaat sen yhden ihmisen, vai sillä verukkeella, että sä perustat 4 ihmistä, vai onko se väärin ylipäätään tappaa sitten se yksi ihminen, ja sitten koska edetään kuitenkin niin kuin niukassa maailmassa ylipäätään, niin sitten tuommoiset ongelmat saattaisi niin kuin joutua sitten sen tekoälyn ratkaistavaksi, ja olisiko se sitten oikein, että me annetaan sille tämmöisiä ratkaisuoikeuksia tai muuta, niin ne on niin kuin niin vaikeita kysymyksiä, että eihän noihin ole mitään ikään kuin oikeaa vastausta sitten olemassa. Niin, tässä tulee esimerkiksi niin kuin itse ajaviin autoihin, että tekeekö tekoäly paremman päätöksen, että ajaako se sen auton jonnekin väkijoukkoon vai mieluummin sitten jonnekin järveen, missä sitten kuolee vaan se matkustaja. Että joo, se on kyllä mielenkiintoista nähdä, mihin tulevaisuus menee, mutta meillä valitettavasti rupeaa nyt aika loppuun, ja nyt ruvetaan lähteä valmistautumaan jatkoon. Mä kiitän vielä omasta puolestani ja järjestäjätahojen puolesta teitä huomioista, kiitän panelisteja ja puhujia. Mahtava päivä ollut kaikin puolin, ja valitettavasti me ei keritä nyt älyrahapollia käymään läpi, mutta mä käykää ihmeessä vielä kerran siellä ja kirjoittakaa omat mielipiteenne ylös. Mä teen sitten jonkunnäköisen summausartikkelin ja postaan sen sitten kaikille osallistujille, niin näette sitten, mihin tämä on johtanut tämä pieni eksperimentti. Mutta mä annan lavan vielä kerran meidän ihanalle hostessille, eli CryptoGranille. Kiitos Anita tosi paljon, että olet hostannut tämän, ja take it away. Kiitos. Kiitos vaan kaikille. Kiitos ja kiitos panelisteille. Tämä on ollut suuri ilo ja kunnia. Kiitos kun pyysitte, kiitos kun sain tulla ja kiitos kun olette jaksaneet meitä kaikkia kuunnella. Ihanaa, ihanaa. Mä olen unohtanut yhden hirmuisen tärkeän asian. Onneksi muistin sen kuitenkin tässä kohdassa. Eli meillähän on sponsoreita, jotka ovat ehdottomasti olleet edesauttamassa tämän tilaisuuden mahdollistamista. Ja siellä on muun muassa Analyste, sitten on Innoduel, on Original Mai ja Binotic. Eli heille myös linjoja pitkin, jos eivät kaikki ole paikalla, niin erityiskiitokset siitä, että tämä tapahtuma järjestyy ja oli mahdollista järjestää. Tuossa ihan loppusuoralla tuli tämä eettinen puoli esille, ja se on yksi niitä oman lähestymisen ja elämän kulmakiviä tässä myös ollut. Eli mä oon aina miettinyt siitä näkökulmasta juuri, että kun me alan piirissä ja puitteissa toimijat ja toimivat, niin mietitään niitä asioita, että millä tavalla me saataisiin enemmän ihmisiä uteliaaksi ennen kaikkea. Sen jälkeen toivottavasti kiinnostuneeksi tästä uudesta teknologiasta ja älyrahoista ja siitä tekoälystäkin toki myös. Niin yksi semmoinen ehkä matalan kynnyksen asiahan on juuri tällainen niin kuin eettinen kulma. Eli lähdetään keskustelemaan siitä lähtökohdasta. Ja mä oon täysin vakuuttunut, että joka ikisellä ihmisellä, nuoremmalla tai vanhemmalla, on oma ajatus ja näkemys siitä, että tämä uuden teknologian tuomat ja luomat mahdollisuudet tehdä asioita, muuttaa tai korjata asioita, joita ihmiskunta ehkä ei ole vielä kyennyt muuttamaan tai korjaamaan, että mikä siellä olisi hyvä tai mikä siellä olisi huono. Että jokaisella on taatusti siihen oma mielipide ja ajatus. Mutta sen jälkeen, niin kuin tämä päivä on osoittanut, niin meitä on vanhempia ja meitä on nuorempia toimijoita täällä. Mä muistan, että silloin kun mä olin alakoulussa, niin vielä
savumerkkejä läheteltiin. Sitten lukioaikana oli jo toi linjapuhelin ja nythän me ollaan tässä nykyajassa ja kohta mä voin sitten kommunikoida mun jääkaapin kautta, että onhan tässä paljon tapahtumassa. Mutta tärkeintähän on se, että kaikki lähtee mukaan. Ja mä haluaisinkin haastaa teistä joka ikisen innostamaan jonkun lähipiiristä oikeasti tähän näihin bileisiin mukaan. Eli kollega tai lapsi tai vanhempi tai isovanhempi tai joku ystävä, niin haastakaa mukaan, että me saadaan enemmän väkeä keskustelemaan ja katsomaan eteenpäin yhdessä ja miettimään näitä kaikkia monia asioita, mistä tänäänkin täällä on puhuttu. Mä toivon, että te olette verkostoituneet täällä. Toivottavasti olette saaneet edes yhden uuden tuttavuuden. Onhan käyntikortteja tai yhteystietoja vaihdettu. Se on yksi tärkeä osa tätä tekemistä ja yhdessä olemista. Ja onneksi se on nyt sitten mahdollista jatkaa vielä tämän teeman puitteissa. Eli niin kuin Markus aiemmin jo sanoi, niin tuossa Aleksanterin kadun tuolla ydinkeskustan päässä, älkää menkö tuonne laivasatamaan päin, ydinkeskustaan Stokkaa kohti, niin siellä Hard Rock Cafe ja tosiaankin tällä älyraha-tägillä, niin siellä on sitten se koko illan kestävä happy hour. Ja toisessa kerroksessa, joo. Eli toivottavasti mahdollisimman monet nähdään vielä siitä. Mutta kiitos tuhannesti tästä päivästä ja mukana olosta ja tapaamisiin. Kiitos.